tänne. Tulin tänne Leväsen sellille tupentamaan. Siinäkin on muuten ikkuna. Ja samalla myös vessakatsausta. Kyllä, kyllä. Siihenkin voi laittaa palttoon roikkumaan. Siellähän näkyy minun käsi melkein. Kyllä, tämä on kanssa yksi niitä vakiopaikkoja. Kyllä, olen matkalla tonne Päivärannan Zittarille ja siellä on sähköjohto. Kyllä, nämä on niin mielenkiintoisia nämä WC-kuvaukset. Kyllä, kyllä. Tosiaan matkalla Päivärannan Zittarille ja poikkesin kahvilla tuossa Leväsen sellillä, kun löytyi taas sieltä Jukurtista niitä 5-senttisiä. Että sai kahvikupin ostettua. Kyllä, kyllä. Eli täältäkinhän minut voi sitten miitata ja pommata, jos satutaan olemaan samalla pöntöllä, niin ihan voi tulla moikkaamaan ihan reilusti vaan kavervomakeen 70. Kyllä. No. Kyllä minä antaisin sitten, jos se pakollinen arvosana taas pitää antaa, niin kuin se kuuluu näissä tupeltamishommissa, niin olen ymmärtänyt, niin kyllä. Sanoisin, että 2,5/5. Paperia täältä löytyy ja patterikin on, ettei tarvitse talvella paleltua, mutta tuo reikä tuolla niin laskee arvosanaa kyllä siihen 2,5/5. Kyllä. Ja mielenkiintoisimpia piirustuksia saisi olla, että isommalla tarpeellakin, jos täällä käy, niin viihtyisi paremmin. Ja PS, kyllä, kyllä. No mutta minäpä jatkelen tässä kohti Päivärannan Zittaria ja käyn vähän huvilalle ostamassa evästä. Kyllä, siinä on kuivaaja ja tommoinen juttu. Kyllä, kyllä. 2,5/5.